Terve, terve. Sehän olisi kiiras torstai-iltapäivä. Sitä pääsiäistä kohti mennään kovaa kyytiä ja kohta lähdetään Brennerin kanssa kovaa kyytiä lenkille. Vai mitä sanot siihen? Joo, semmoset on täällä suunnitelmat ja arvatkaa mitä. Nyt se on tapahtunut, nimittäin nyt meille on tullut se astianpesukone. Minäpä näytän. Se on helkama, vain pakki siitä puuttuu ja kyllähän tuo aivan hyvä on ollut, että siinähän tuolla astiat tiskoo, mitä silläkin entisellä massiinalla, että tuo on kyllä tuo astianpesukone semmonen ylellissyyskapina, että jos sä oot siihen tottunut, että semmonen huusollista löytyy, niin kyllä se vaan joten niin elämä olevinna hankalalta tunnustaa sitten ilman, niin kiitoksia vain vuokranantaja, kun toit meille uuden koneen. Kuulemma oli vähän hankalaa löytää tuohon semmoista käypästä, että tuossa on tuo pesukoneen paikka aika pikkunen, onko se 60 senttiä leveä, niin kuulemma hankalaa löytää siihen semmoista käypästä konetta, mutta kyllähän tuo ihan tuohon käypiä niin kuin 2 hengen tallouteen ihan riittävän kokoinen. Mikä helvetin höyryyrää se muuten tuolla pihalla mennään, hirveä tuommoinen jyrryytys kuuluu. Mennäänpä kyyläämään ihan ullana. Ei siellä näy enää mitään. No, mikäpä liian ollutkaan. Joo, Brennerkin menee tarkastamaan tilannetta, että kuka täällähän huudeilla uskaltaakaan liikkua. Kengät muuten. Hei Brenner, meepä hiiteen siitä. niin tuommoiset kengät ostin Vinteristä. 13 € maksoi posteineen. Nämä on jotkut tämmöiset Adidaksen tennarit, kun nämä on vai mitkä nämä nyt onkaan. Minä vaihoin kengän nauhat näihin. Näissä oli valkoiset nauhat alun perin, niin minusta ne oli joten niin vähän hölmön näköiset. Niin tuommoiset mustat kengän nauhat ostin. Kävi ihan tuossa paikallisessa kenkäkauppa, mikä se nyt onkaan, Heinäveden kenkäkauppa OYKY, mikäpä liekkään, niin siitä kengän nauhat ostamassa. Ja sitten oli niinku 2 eri kokkoa, että oliko niitä 80 cm ja 100 cm. Että no minäpä otan 100 cm, että nehän on varmaan ihan käypäiset. Niin vitut nuo on ihan liian lyhyet. Tuommoinen ihme pikku nykerä ruseetti pitää tehdä, kun ei yllä se nauha. Mutta Aura lähti sitten tuolla Varkaudessa käymään, niin minä sanoin sille, että tuopi mulle vähän pitemmät kengännauhat sieltä. On nämä muuten ihan mukavat. Ihan on hyvät pitää niin kuin jalassakin ja näin, mutta en tiedä itse kun silleen omia kenkiä, niin sinähän katot niitä niin kuin tälleen tästä näin niin kuin ylhäältä alaspäin. Niin tälleen näitä kun kahtoo, niin minusta nämä näyttää semmoiselta nyrkkeilykengiltä, niin kuin semmoiselta, niin kuin mitä nyrkkeilijät käyttää niissä nyrkkeilyotteluissa, niin semmoisilta ihme tossukoilta, mutta toisaalta jos ne 13 € tai 13,5 € maksaa ja ne on hyvät jalassa, niin saavat näyttää vaikka vanha akan vitulta minun puolesta, että jos ne on hyvät pitteen, niin se kyllä silloin kenkä sen oman käyttötarkoituksensa silloin ajaa. Lähdetäänpäs käymään vähän kävelemässä tuolla pihalla, että miten siellä näkyy vai näkyykö siellä mitään. Ja jatketaanpas vielä vähän siihen edellisen videon aiheeseen liittyen, tai ei oikeastaan edes liittyen, vaan sitä edellisen videon aihetta niin kuin sivuten. Joo, täälläpä sitä kippastaan kävellä. Minä olen mitä on näitä omia vilimejä kahtonut, niin se on jotenkin tämä luonnonvalo niin kuin aika armoton, että paljon niin kuin karseemmalta näyttää, tai niin kuin silleen, että kaikki ihossa olevat niin kuin tämmöiset rypyt ja uurteet tulee tällä luonnonvalossa paljon paremmin esiin, mitä sitten tuolla sisällä niin kuin sähkölampun alla kuvaatessa, mutta kyllähän sitä minäkin jo tämmönen vanha hahaataan kuatuva akka-ala olla, niin suopihan niitä vähän olla ryppyjäkin, että ei se niin oo hirveän vakavata enää. Mut joo, minullapa on tämmönen lukuläksy nyt asiasta kiinnostuneille, kun se minun vaimoni eli Aura kirjoitti tuonne LHB-liitto ry:n blogiin tämmösen kolumnin tai esseen ehkä pikemminkin tästä kohutusta Päivi Räsänen skandaalista. Minä laitan siitä linkin tuonne alas, niin kuin kaikki oikeat tubettajat aina sanovat, että linkin laitan alas, niin niinpä teen minäkin. Ja käykäähän lukemassa, siinä on oikeasti ihan hyvää tekstiä ja helvetin hyviä pointteja siitä asiasta. Että käykäähän tutustumassa siihen ja kommentoikaa, mitä ajattelette ja mitä mieltä olette. Siinähän kävi niin kuin minä vähän arvelin, niin kun minä sen edellisellä videolla Päivi Räsäsen puolia piin tässä asiassa, niin kyllähän siellä jotkut
etkyt, uskontojen vihaajat loukkaantuivat hirveästi ja tällä tavallahan siinä kävi, että tillaajia lähti, mutta tillaajia myös tuli, että kiitos vaan kaikille uusille tillaajille. Katsotaanhan sitten lauantaina, että päästäänkö sitä kaljahaastetta kuvaamaan. Siinä taisi nyt olla, että niin kuin 4 tillaajaa. Tuleehan nyt 4 tillaajaa vielä, jos saadaan, niin sitten olisi taas kaljahaasteen aika. Mutta ei mitään, käykää lukemassa Auran tekstiä. Team Päivi rokkaa jälleen. Katoppas, mikäs Hottinen Oy vai mitä tuossa luki. Tuommoinen pakettiauto meni tuolla ja siellä oli ottaa setiä kyyvissä, niin kahtavat, että mikä helvetin torrakko kädessä se tuo ämmä tuolla kävellä. On tämä selfie-keppi nimittäin minulla tässä. Toivottavasti tästä muuten kuuluu, kun täällä pikkusen meinaa tuulen viri käydä. LHB-liittohan ei todennäköisesti olekaan aivan tuttu asia kaikille, niin avataan sitä sen verran, että LHB-liitto on siis seksuaalivähemmistöjen, lesbojen, homojen ja biseksuaalien tämmönen oma yhdistys. Ilman kaikkea tämmöistä turhaa setalaista aakkosaktivismia ja tämmöistä jonninjoutavaa voketusta ja sontaa. Aura on itse asiassa jo jonkun aikaa sitten liittynyt LHB-liiton jäseneksi ja niinpä ajattelin liittyä myöskin minä, koska koen, että minun kaltaisteni ihmisten ja enemmän tämmöistä meikäläisen arvomaailmaa niin kuin naisena ja lesbona, seksuaalivähemmistön edustajana niin kuin edustaa tämä LHB-liitto, mitä sitten vaikka vastaavasti SETA, jonka kanssa en kyllä halua olla niin kuin missään tekemisissä, mutta eipä minun onneksi tarvihekkaa, että SETA saa pitää ihan omat peijäisensä, niin minä pidän sitten vaikka omaani. No niinpä tosiaan on käynyt, että pitkä perjantai on tänään ja minä ajattelin, että minäpäs kuitenkin kuvaan tämän videon pakettia ihan tässä tämän päivän nimissä, että ei ehkä saa huomiseen mennessä kuitenkaan sitä puuttuvaa 5 vai 4 tillaajaa, niin jätetään se kaljahaaste jo seuraavalle videolle. Oikeastaan tässä ihan enimmäkseen tämän videon pointtina olikin vaan mainostaa sitä Auran meinaan aina sanoa, että esitelmää, siis kolumnia tai tämmöistä. No, ehkä se on lähinnä niin kolumni. Käykää lukemassa se tosiaan, niin sittenhän työ tiedätte, mikä se on. Ja ajattelinpa myös, että pitkän perjantain kunniaksi maistellaan Isokallan Panimon marjaisu, ei marjaisa, vaan marjaisu sour-olut. Tässä on aika jännä tämä etiketti. Tuo näyttää niin kuin, että tuo olisi joku tuommoinen samurai-soturi ja tuossa on sitten tuommoinen Friidu valomiekkaansa kanssa. Muinaiset kertomukset feodaalisen Japanin sotien ajalta kertovat savolaisvalmisteisen tuhansia henkiä kaataneen kirotun marjaisukatanan matkasta. Terän viiltävä kosketus aiheutti punaisen välähdyksen taivaalle, jonka jälkeen ilmoissa kaikui korvia vihlova karjaisu. Tämä tapahtui, kuulostaa ihan semmoiselta jutulta, mutta mä oon nyt viime aikoina itse asiassa vähän tykästynytkin näihin sour-kaljoihin. Mulla on tuolla toinenkin odottamassa sitten, että maistelen sen sitten jossain vaiheessa, mutta aloitellaan tästä. Tämä Isokallan Panimo on mulle vähän semmonen vieraampi, en hirveästi mitään näiden tuotteita oo juonut, mutta tässähän se tulee. Tää on siis ohra- ja vehnämallasta, punaherukkaa, karviaista ja sitten ne tutut humala ja hiiva. Ihan marjamehulta haisee. Käyneeltä marjamehulta. Joo. Ihan mukavan makuinen. On kyllä tää niinku punaherukalta maistuu, mutta tää on taas näitä, että ei tästä niinku kaljaa kyllä hyvällä tahollakaan saa. Että tämä on vähän niinku käynyttä marjamehua, mutta ihan miellyttävä kokemus. Sanotaanko vaikka 2 ja ei 3/5, joo 3/5 on ihan hyvä. Ihan hyvä, kannattaa testata. Tää vaan taisi olla aika kallis, siis mä ostin tämän niinku jo monta monituista viikkoa sitten Varkauden Prismassa ainakin näitä myytiin ja varmaan ihan kaikissa isommissa kaupoissa, ainakin täällä niinku Savon alueella. Tämähän on kuopiolainen tämä Panimo. Joo, huomenna tosiaan tässä on tämmöistä harjoittelua nyt tänä iltana, niin huomenna lähdetään sitten käymään
kuppilassa tuolla Varkaudessa ja ryllättää vähän silleen enemmän tuossa. Tällä iltaa meinattiin, että jos saurassa kävisi tulla yksi kaveri varmaan ehkä meidän kanssa saunomaan myöskin. Ja aikaisemmin kahtokehän tuota poikkoa, muuten se on aika uupuneena siellä, kun me käytiin tuossa koirapuistossa. Siinä oli yksi meidän kaveri omine koirineen ja sillä on 2 semmoista narttubiikleä, niin perkele, tuohan yritti tuo Brennir selkään männä, että sitä se biiklejen fjönsä kyllä kiinnosti vähän niin kuin enemmän kuin olisi tarpeellista ollut, mutta minä ajattelin, että se ei tuo Brennir joten niin edes älyä niihin tousa-hommiin vielä mitään, mutta kyllähän tuo näkyy niin kuin yrittävän. Kylkeähän se sitä toista yritti hoonata, mutta kuitenkin sinne päin. Että se on ollut rankka päivä tämä pitkä perjantai meille kaikille. Mutta semmoista, ei kai tässä tämä ihmeempää. Muistakaa tilata kanavaa ja tykätä videosta ja antaa alapeukku videolle, jos ette tykänneet videosta. Ja ennen kaikkea muistakaa lukea Auran kolumni, jonka linkki löytyy tuosta alta. Oikein mukavaa ja rauhallista ja kivaa pääsiäisen aikaa kaikille ja heippa hei, palataan taas.